kaikki aivan hirveetä shaissea. Siis tee paremmin, mä haluan kyyneliä, tajutsä? En mä osaa itkeä käskystä. Mene itse sinne itkemään, jos oot kerran niin hyvä. Älä nyt kato, kun mulla on visio. Visio? Mitä sä luulet olevas? No miten näistä meidän leffoista ikinä tulee yhtenäisiä taideteoksia, jos kukaan ei yhtään kato, miten kokonaisuus toimii? Sitä varten jokaisessa itseään kunnioittavassa leffaporukassa täytyy olla ohjaaja. Eli tässä tapauksessa meikä mandoliino. Ohjaa sitten kanssa. Justa mä äsken ohjasin. Tee paremmin. Niin. Noniin, onko valmista? No mikä kestää? Ei voi kestää, hei. Noniin, alkupaikka. Elokuvaohjaajan tärkein tehtävä on yhdessä kuvaajan kanssa päättää siitä, mitä kuvassa näkyy, sekä antaa ohjeita näyttelijöille ja esiintyjille, kuinka heidän tulee toimia suhteessa toisiinsa ja suhteessa kameraan. Elokuvaohjaaja myös päättää ihan kaikesta muustakin, mikä liittyy elokuvan tekemiseen. Kyllähän elokuvan tekeminen nyt ennen kaikkea on ryhmätyötä, Patsi. No, niinhän tää Hemppu kuvittelee jo. Hei, come on, se oli vitsi. Vitsihuumoria nimittäin. Nimittäin elokuvan teko se todellakin on ryhmätyötä parhaimmillaan. Kuhava, vähän härnäsin taas tota Hemppu. Mene nyt settiin siitä, näyttelijä. Fiktiossa kaikki on hallitumpaa, kun taas dokkarissa ohjaajan pitää olla tosi tarkkana, koska usein tulee vastaan tilanteita, jotka voi kuvata vaan kerran. Nyt meillä on toi Patse tuolla kameran edessä, niin luojan kiitos, me tehdään fiktiota. Me voidaan ottaa uudestaan ihan niin monta kertaa, kun on tarpeen. Mitä Hemppu siellä taas oikein höpöttää? Kyllä sun nyt olisi pitänyt jo tähän mennessä oppia, että meikälänähän kuule vetää sen joka ikisen kuvaajakohtauksen kuule ykkösellä purkkiin. No niin, hoidapa sitten kuule ykkösellä purkkiin. Käy, ole hyvä. Mä oon Patse. Joo. Mites sä? Käyt sä usein täällä? Poikki. No, mites? Toi kontakti kameraan on sinänsä hyvä. Hyvä. Mutta nyt sä yrität vähän liikaa. Eikä. Kun sun nimenomaan ei tarvitse tehdä näin paljon tässä, koska tän videon pointti on ilmentää sitä, että sä oot niinku cool. Cool? Joo, eli vähemmän. Okei. Okay. Ota uudestaan. Okei. Okay. Kamera käy. Ole hyvä. Moi. Mä oon Patse. Mites sä? Käyt sä usein täällä? Jes. Paljon parempi. Hyvä. Tosi hyvä. Otetaan vielä kerran. Sille tällä kertaa unohda kaikki näytteleminen. Älä tee niinku mitään. Niin. Joo. Kerran. Semmonen versio. Joo. Joo. Kamera käy. Ole hyvä. Moi. Mä oon Patse. Mites sä? Käyt sä usein täällä? Joo. Okei. Okay. Ei toi kyllä toimi, jos ei ole yhtään pilkettä niin kuin silmäkulmassa. Vaikka yleensä näyttelijät on kyllä parhaimmillaan, kun ne ei sinänsä yritä näytellä. Lähemmäksi tätä päästään tietysti dokkarissa, jossa kaikki elokuvan henkilöt on oikeita ihmisiä. No totta, toikin, mutta ootko muuten ajatellut sitä, kato, kun toisissa näyttelijöissä esiintyjissä on vähän enemmän semmoista karismaa ja särmää kuin sitten taas toisissa, niin sitten se vaatii vähän semmoisia erilaisia lähestymistapoja. Elokuvaohjaajilla on nimittäin todella paljon kaikenlaisia erilaisia keinoja elokuvaa tehdessään. Ja näyttelijän ohjaus, niin se on vain yksi osa sitä kokonaisuutta. Katsokaapa vaikka. Moi. Mä oon Patse. Kuten huomaatte, elokuvan olemus on jännittävää. Aina välttämättä kuvaakaan ei tarvita. Joskus pelkkä ääni
voi kannatella elokuvaa jonkin aikaa. No niin, voit pistää poikki. Joo, kiitos. No niin, ei mutta kun pistetään video deittisivustolle, niin alkaa kuule kimuleilla kuule sukat raplakkaasti pyörimään jaloissa. Nimittäin elokuvaa voi käyttää vähän mihin tarkoitukseen tahansa. Kuten sanottu, tälläkin meidän ohjaajalla tässä, hänellä on monet apuvälineet oman visionsa toteuttamiseksi. Todellakin. Sitten mä vaan valitsen sieltä ne parhaat keinot päältä. Mutta mennäänkö tekemään nyt sitä oikeaa leffaa? Joo. Mutta hei, sitä ennen käydään meillä kotona. Kuvataanko mä silittelen ja leikin Lurpan kanssa, niin sitten visukat näkee, että miten mä oon eläinrakas. Hei, sit mennään käymään salilla, kun mä käyn vähän pumppaamassa rautaa, niin kato sitten, kun mä pääsen vähän enemmän. Leffan suunnittelu voi lähteä liikkeelle vaikka siitä, että päättää elokuvalle jonkun tapahtumapaikan, eli miljöön. Niin kuin vaikka koulu. Voi kuule, mä oon jo paljon pidemmällä. Mm-hmm. Mä nimittäin oon valinnut jo näyttelijätkin ja muuten tekasin tämmösen hienon julisteenkin tossa äsken. Niin, toikin voi olla hyvä lähtökohta. Mm-hmm. Lisäksi kannattaa miettiä, että millaisen leffan haluaa tehdä ja kenelle. Elokuvanhan voi suunnata vaikka kaikille, mutta joskus voi auttaa, jos päättää, että leffa onkin vanhuksille suunnattu draamakomedia tai teinitytöille tehty action-pläjäys. Me tehtiin viimeksi dokkari koulukiusaamisesta, niin nyt mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä peruskoululaisille suunnattu fiktio, mikä käsittelisi niitä aiheita ja syitä, mitkä johtaa siihen koulukiusaamiseen. Olisiko se pitkä vai lyhyt leffa? No jos nyt ajatellaan, että missä sitä valmista leffaa voisi näyttää, niin semmoinen lyhytä voisi sopia aika hyvin esimerkiksi koulujen aamuavauksiin. Totta. Tämmöiset 5-minuuttiset on ollut aika suosittuja myöskin kaikki kuvasivustolla. Aivan. Niin kuin netissä yleensäkin. Jaha, eikä muuta kuin action. Jaha, olis teillä jotain kysyttävää vielä tässä vaiheessa? Jaha, hyvä. Okei. No niin, just te kaksi. Hyvä. Just hyvä. Käykää istumaan vaikka näille tuoleille. Siihen. Noin, hyvä. Pysykää siinä. Ja sinä. Niin meissä vaikka just tänne. No niin, hyvä. Loistavaa. Stop. Ja hyvä. Okei. Ja te kaksi. Niin, te ootte siinä. Ja sä tuut vaikka tuolta tähän. Mistä? Ai mistä? No, tuolta ovesta tulet sitten tähän näin. Milloin? Miten niin milloin? No sitten kun mä sanon, en mä tiedä. No, onks sulla mulle se kännykkä? Kännykkä? Eikö sulla oma kännykkä? Ei. Eiks kaikilla ole nykyään omat kännykät? Mitä? Mitä me tehdään sit, kun tuo alkaa itkeä? Me on todellakaan ala itkeä. Et ala itkemään? Ja miksi et ala? Miksi et aikaisemmin puhunut tästä mitään? Herran Jumala, onks sulla joku ongelma? Hei, osaat sä itkeä? Patse. Pystyt sä itkeä silleen kun naps, niin siitä lähtee myö. Patse. Mites? Empu. Onko meillä sipulia mukana? Tunkitaan näiden luomia alle. Pakko nyt jotenkin saada itkemään näitä tytön, herra Jumala. Hei, pysykää sinne, älkää minkä mihinkään. Odottakaa, me tullaan ihan just takaisin, okei? Hyvä. No mitä? No eihän tosta nyt tuu yhtään mitään. Missä sun käsis on? No eihän nyt aina tarvitse tehdä käsistä. No ei tarvikaan, mutta jos sulla ei ollut ton selkeämpää kuviota mielessä, niin ehkä tällä kertaa olisi ollut syytä. Ja sen lisäksi kannattaa aina miettiä, että mitä kultakin kohtaukselta haluaa. Ja miten se kannattaisi kuvata, ennen kuin näyttelijät saapuu paikalle? No joo. Mm. Ei se nyt kyllä ihan nappiin mennyt. Ja sitten kun se käsis on tehty, niin siitä voi vielä erikseen poimia, että mitä kussakin kohtauksessa tarvitaan. Niin saadaan tarvittavat puitteet järjestettyä. Kaksi tyttöä naureskelee luokassa. He näpyttävät kännykkää. Ovi aukeaa ja Kata, 12, saapuu luokkaan. Pian kaksikolla oleva kännykkä alkaa soida. Kata tunnistaa äänen, tajuaa mistä se tulee ja suuttuu. Kata. Mitä? Kata käy Empu! No mihin sä nyt menit? Et sä nyt tolleen voi kesken jättää. Mikä niitki täällä on? Sä me oltiin lasten kanssa kuvaamassa leffaa täällä. Ketkä te? No mä ja Empu. Sellainen semi-jees tyttöihminen. Näit sä sitä itse? Miten jees? Asteikolla 9-10. 8,5. 8,5. Ton näköisen jätkän kanssa ei ikinä. Empu! Empu ja Empu, mulla on pamppu. Hei Empu, mitä sä täällä teet? Mihin sä äsken katosit? Patse, tämmöisissä paikoissa täytyy aina kysyä lupa, että pääsee kuvaan. Ettei käy just noin. No niinpä tietysti. Mm. Hei, mitä jos mä huomenna kysyisin koulun rehtorilta, jos me voitais tulla ensi viikolla joku päivä uudestaan? Joo. Ja itse asiassa mä tajusin, että meidän vissiin pitää hankkia kaikenlaisia tavaroita ennen kuin oikeasti päästään kuvaamaan. Niin kuin vaikka se kännykkä. Niin. Ja tehdään kunnon aikataulut sitten kans. Jep. Joo. Hyvä. Hyvä.
Ah, Vatse tässä, morjesta. Hei, pystyisitkö vähän auttamaan? Meillä on yksi leffaprojekti tässä just aloitellaan ja joo, no siis koulukiusausta. Mä laskeskelin, että me tarvitaan 150 euroa erilaisiin tarvikkeisiin, jotta saadaan kuvattu tää leffa mahdollisimman hienosti. Ja nyt Patse soittelee kavereitaan läpi, jos joku haluaisi ostaa ensi-iltalipun ennakkoon. Tätä kutsutaan joukkorahoitukseksi. Ja rahaahan voi tienata monilla eri tavoilla. Moi. Voi vaikka myydä vanhoja tavaroita kirpparilla tai kerätä pulloja. Mitä? Puhuks täällä joku rahasta? Kysykää multa vaan. Siis ollaanko me tavattu sun kanssa joskus? Tomi Liukas, vanhempi myyntipäällikkö. Mä tiedän rahasta kaiken. No mitä ihmettä? Älä nyt, no mihin sä nyt mua viet? Siis mä en tiedä rahasta kaiken. Okei, hei, loistavaa, palataan. Yeah. Moro. Mitä luovempi on ja mitä paremmin osaa käyttää jo olemassa olevia asioita, sitä vähemmän sitä rahaa tosissaan tarvitaan. Hei, tää sun aikataulu on kyllä hyvä. Eli koululle päästään kuvaan tiistai-keskiviikko. No. Mut eiks toi sen Liisan futisturnaushan oli just tiistaina? Niin muuten onkin. Mut Liisa on mukana koululla kuvattavissa kohtauksissa 1 ja 4. Joo. Niin jos me kuvattais ne molemmat keskiviikkona, noin. Ja sit kato, jos siirretään se kolmoskohtaus kuvattavaksi tiistaille, silloin kun Liisa ei ole paikalla, niin silloinhan toi toimii, eiks niin? Tosi hyvä. Yes. No mut sitten, mites tää ilmoitus? Mm? Onks tää nyt hyvä? Meidän on oikeesti pakko saada uusi äänimies jostain, kun ei siitä akusta kuulunut vieläkään mitään. Mä muuten kuulin, että se muutti Raumalle opiskelemaan merikapteeniksi. Eikä. Joo. Hei, mut tämähän on tosi hyvä. Ihme, jos ei äänimiehiä ala kohta tulee ovista ja ikkunoista. Hei, laita toi vielä Kelaamo foorumille. Hei, mutta nyt tää kaikki on valmista. Nyt lähdetään kuvaamaan. Noniin. Mutta mä laitan. Aha. Missä meidän mikkipuomi muuten? Kuvauskalustoa ei ole pakko omistaa itse. Tarvittavia välineitä voi löytää yllättävän helposti lainaan, kun kyselee kavereilta, koululta, kunnan nuorisotoimista tai videopajoilta. Monet keskittyvät vain siihen, että kuva olisi mahdollisimman hieno. Silloin voi joskus käydä niin. Näyttelijöiden puheesta ei saakaan selvää, kun äänitykseen ei ole kiinnitetty ollenkaan huomiota. Okei, eli tässä on se kännykkä, minkä te olette pöllinyt Katalta. Elikkä sä menet nyt tonne oven ulkopuolelle, ja sitten kun mä sanon, olkaa hyvä, niin sit sä voit tulla sieltä, ja sitten sä teet sen, mitä me ollaan sovittu ja mitä me äsken harjoiteltiin. Eiks niin? Eli ole hyvä, voit mennä sinne oven taakse. Te voitte alkaa jo vähän näpräämään sitä. Hyvä. Ja empu ääni. Käy. Okei, ja kamera käy, ja olkaa hyvä. Mitä? Ja kiitos. Ykösellä purkki, aivan loistava, toi meni tosi hyvin. Mutta eikö tämä kohtaus ole nyt vähän niin kuin liian yksinkertainen? No niin, kato, yksinkertaisuus on kaunista. Mutta eikö sä muista, että katsoja pitäisi aina niin kuin yllättää? Se olisi hyvä, jos kohtauksessa olisi niinku käänteitä, eli jotain odottamatonta tapahtuisi. Niin, olisi kiva, jos olisi vähän enemmän tekemistä. Mm. Aivan. Itse asiassa te olette kyllä varmaan ihan oikeassa. Mitä jos me vaikka vielä vähän treenattaisiin lisää tätä kohtausta ja joo, jos me katsottaisiin, että miten sä liikut tässä tilassa ja sitten katsotaan, että miten te reagoitte toisiinne. Ja Empu, sä voisit katsoa vaikka sitä kameran läpi vähän eri kuvakulmia, että miten me saataisiin mahdollisimman kiinnostavasti kerrottua tää katsojille. Joo. Ja hyvä. Ohjaaja voi myös miettiä, että kannattaako toimintaa näyttää ihan sellaisenaan kokonaan. Vai olisiko mielenkiintoisempaa näyttää vain jonkun henkilön reaktiotapahtumiin. Kyse on taas näkökulmasta. Näyttelijöiden on usein helpompi näytellä kohtauksia, jossa ne saa jotain uutta selville tai tunnetila muuttuu. Okei, hyvä. Eli siinä kohtaa, kun se puhelin pirisee, niin on tosi tärkeää, että katsoja näkee, että sä suutut ihan oikeasti. Siis ajattele, nämä pösilöt on vienyt sun kännykän. Älä säästele yhtään, anna palaa, Frank. Eiks niin? Okei, hyvä. Loistavaa. Ei kai siinä muuta kuin otetaan alusta. Idiootit, aina tuotte kahdestaan täällä. Hitto, käykö joskus suihkussa? Mitä?
Nonni, siinä on nyt käänteitä. Kata pystyy tosi hyvin näyttää ensin tuon haukkumisen, sit suuttumisen ja vielä lopuksi sen kalvenemisen. Mm. Hieno kohtaus. Niinpä. No kuten huomattiin, niin saatiin tässä pienillä muutoksilla tästä kohtauksesta paljon jännittävämpi. Mm. On kyllä tosi hyvä, että päästiin tänne nuorisotiloille leikkaa tätä leffaa. Sitten tämä konehan on vielä nopeampi kuin meidän oma läppäri. Niinpä. Kiitos. Mutta hei, koska elokuvassa näytetään eikä kerrota, niin elokuvan ohjaajan tulisi pyrkiä kohti elokuvallisia kohtauksia, joissa ei välttämättä tarvitse sanoa sanaakaan, mutta niissä voi silti olla mukana käänne. Katsokaapa vaikka. Nyt meidän pitää keksiä vielä se, että miten me saadaan katsoja ymmärtämään sitä sun hahmoa vieläkin paremmin. Mm-hmm. Se on yleensä hyvä miettiä vähän, että mitä sille hahmolle on tapahtunut just ennen sitä kohtausta, ja sitten toisaalta, mitä sille seuraavaksi tapahtuu. Aivan. Mm-hmm. Nimittäin elokuvassa on oleellisinta just se, että millaisella toiminnalla sen saa välitettyä katsojille. Niinpä. Hei, voitaisko mekin tulla tähän leffaan mukaan? Joo, totta kai. Hei, mä sain idea. Lainatko nyt sun laseen? Joo. Kuvastolla. Mm-hmm. Okei. Okay. Tää on siinä aamulla, kun mä tuun kouluun. Menkää te tonne ja tulkaa sit takas, kun mä nostan nuo lasit maassa. Käykö kamera? Kamera käy. Olkaa hyvä. Ja kiitos. Tää oli tosi hyvä. Siis tällä tavalla me saadaan katsoja jo niinku valmiiksi ymmärtämään, että eihän se kataa pohjimmiltaan pahis. Vaan se vaan joutuu joskus muiden ihmisten aiheuttaman paineen takia niinku esittämään pahista. Ettei ne huomaa, että sehän on pohjimmiltaan aika ujo tyyppi. Vai mitä? Hyvä kata, high five! Mut hei, mitäs me tehtäisiin silleen, että kata olisi meidän suokkaa ja siis se näkee meitä siinä käytävällä? Joo, ja sit se tuittais meitä, kun me oltaan niin komeita. Joo, ja sit me vaan haukuttais sitä. Joo, toi on hyvä. Sitten voitais ottaa siihen semmonen kamerajuttu, että kuvattaisikin teitä niinku suoraan sen katan näkökulmasta. Ja kamera käy. Olkaa hyvät. Kattokaa, kuka sieltä tulee. Mitä sä kyyläät? Onks se vähän tyhmä? Mitä te kyyläätte? Oletteko vähän tyhmiä? Hyvä. Aivan loistavaa. Kiitos. Hyvä. Nyt kun Kata on tämän leffan päähenkilö, niin on tärkeää, että katsoja ymmärtää sitä tavalla tai toisella. Tässä auttaa, jos sen laittaa kokemaan jotain semmoista tuttua, mitä monet meistäkin joskus kokenut. Aivan. Sillä moni meistä varmasti joskus pettynyt ihailemiinsa ihmisiin ja tullut jollain tavalla torjutuksi. Ja näitä esimerkkejä voi miettiä vaikka omasta elämästä. Niin niitä voi olla helpompi näytelläkin. No, tää nyt oli vaan tämmönen yksi esimerkki. Yleensä tämmöiset muutokset tehdään jo käsikirjoitusvaiheessa, mutta jos leffa on hyvin etukäteen suunniteltu, niin vielä kuvauksissakin voi tälleen improvisoida. Noni, mennään sitten seuraavaan kohtaukseen. Elikkäs, noska vaan ylös ja... Mitä meidän piti... käytävään. Elokuva on nyt valmis, eli kerrohan vähän, että mitäs nyt sitten seuraavaksi? No, useinhan kuvitellaan, että leffa on valmis sit, kun kuvaukset on ohi, mutta jälkitöihin kuuluu vielä monia työvaiheita, että sitten leikataan ja tehdään äänitöitä, vähän jälkiäänityksiä, lisätään efektejä, tehdään tai etsitään musaa ja selvitään musan oikeuksia ja semmoista kaikkea, että hommaa kyllä riittää. Ja tietysti hyvä idea on myös testata koeyleisön avulla, että miten leffa toimii. Ja parhaita tähän tehtävään on tietysti sellaiset katsojat, jotka eivät tiedä leffasta ennestään yhtään mitään. Niin kuin te tänään kaikki täällä!
korjasta. Moi. Tuipa hieno leffa. No älä muuta sano. On se jännä, mitä kaikkea kamerallakin voi tehdä. Aa. Voi luoda erilaisia tunnetiloja ja huijata katsojaa. Mm-hmm. Vaikka kyllä musta välillä vieläkin tuntuu, että en mä oikein osaa. Kyllä se kohta osaa. Hei Emppu, katso miten hieno kamera tuolla! Missä? Kameralla kyllä todellakin voi huijata katsoja. Paitsi ei se kyllä Emppu varmaan ihan kyllä tota tarkoittanut. No mutta, joka tapauksessa, pohjimmiltaan elokuvan ohjaaminen on sitä, että käytetään kaikkia mahdollisia keinoja, jotta elokuvasta saataisiin mahdollisimman hyvä, mielenkiintoinen ja elokuvallinen. Älkääkö unohtako käänteitä! Emppu! Emppu! Se oli vahinko! Nyt kyllä! Se oli vahinko!